asiassa olisi tämmöinen polkutraktori, mikä on muutettu sähköllä toimivaksi viime kesän aikana, syksyn aikana. Ja nyt olisi tarkoitus tehdä parempi. Ja, tässä ekassa versiossa ongelmana oli semmoinen, että tämä näyttää auton tuulilla sen pyyhkiän moottoria. Eli siinä on aika vähän sen tehoa, ei jaksa oikein mennä. Sitten siinä vetää vaan toi yksi rengas. Ja se on tämmöistä kovaa muovia. Niin siinä ei oikeastaan mitään pitoa talvella. Lisäksi tuosta toi etukauha ei ole millään tavalla sähköistetty. Ja mä oon pitemmän aikaa tässä miettinyt, että tai etsinyt aihe, missä tekis uutta. Lähinnä noi, että mistä sais uudet sähkömoottorit tonne renkaisiin. Ja sähkömoottorit on tuntunut olevan aika kiven alla löytää edullisesti. Ainakin tämän koko luokan moottoreita ja sitten niiden ohjaimia ei tuntunut mistään helposti saavan. Mutta sitten yksi päivä tässä Facebookin foorumeilla käveli vastaan tämmönen sähköpyörätuoli erittäin edullisesti ja pakkohan se oli hakea pois. Eli tässä olisikin sitten aika loistava aihe uuteen projektiin, että on valmiina neliveto, valmiina moottoriohjelmat kaikille nelille moottorille. Lisäksi siinä on 6 lineaariaktuaattorille toi säädin tuolla. Ja sitten siellä on muutama lineaariaktuaattori tullut mukanakin, esimerkiksi millä tuolla penkkiä siirretään, jotta saadaan sitten toiminnot toivottavasti tuohon uudelle kauhasysteemille. Ja rakennusmateriaalina on tämmönen RHS-pukkipalkki. Olisikohan tää 25×10×2. Joten ei muuta kuin ruvetaan turaamaan. Aika makea. Pitoa ja voimaa ihan erilainen tuossa vanhassa. Tänään tää joku tekijästäkin. Materiaalit on kohillaan. Sen verran, mitä mä äkkiseltään tosta nyt on manuaaleja kattellut ja ymmärtänyt, niin täällä laatikossa on 2 12 voltin autonakkua, eli 24 voltin sydeemi. Tässä on moottoreiden ohjaus ja täällä sitten on toi lineaariaktuaattoreiden ohjaus. Ja ilmeisesti tämä moottoriohjaus on se fiksu yksilö. Eli se keskustelee sitten tän joystickin kanssa ja
ohjailee sitten sekä renkaita että noita lineaariaktuaattoreita. No semmoinen sähköinen haaste tässä on, että miten saadaan tämän joystickiohjaus tuosta purettua sillä, että siinä olisi niinku ratti ja kaasupuoli ja sen tapaiset. Mutta se on ilmeisesti jonkunlainen käänväylä, että ehkä sinne sitten sorkkimalla saadaan jotain eloa. Ja tässä yksilössä toi kääntö tapahtuu sillä, että noita renkaiden kierrosnopeuksia muutellaan, niin sitten sä ajaa ton renkaan linkkuun. Mutta niin itsellä olisi varmaan tarkoitus rakentaa semmoinen, että siinäkin on yksi lineaariaktuaattorista, mitä tuolla ratilla ohjataan. Katsotaan nyt. Jokaisessa moottorissa on jonkinlainen jarru, mikä menee päälle, kun tuolla ei ajeta. Ja sitten se jarrun pystyy näistä punaisista vivuista ottaa kokonaan pois päältä, mutta sitten siinä menee joku suojamoodi päälle, että sitten se ei liikukaan. Akseliväli on varmaan suunnilleen hyvä tällaisena, että joku tämän kokoinen. Joku tämän kokoinen linkku, ohjattu kone. Vähän kai niin kuin joku pieni avantti. Tai erittäin pieni avantin kopio. Sitten niin suorituskyvystä sen verran, että jos se nyt jaksaisi pienen lasten lumikolon verran nostaa lunta talvella ja tuupata vähän, niin taisi varmaan aika onnistunut projekti. No niin, nyt on turattu taas 100 tuntia eikä valmista tunnut tuleva. Mutta ei se mitään. Elikkä tässä on nyt se eturunko. Ja sitten tähän tulee sarnapiste tänne. Palttiarallaan näin. Eli tästä tulee vielä tukerolta tänne ja keski tästä holkista menee sitten takarunkoon. Ja sitten tässä on tää saranatappi, jonka mä tein rasvanipa. Ja tänne päähän tein tulpan ja tulpalle kierteitä niinku hokas, että mähän voin täyttää se hitsaamalla, niin ei tarvitse sinne mitään ruuvia ruveta laittaa. Elikkä joo. Tää saranatappihan tulee pyörimään tän eturungon mukana, jolloin tavallaan nämä ulomaiset holkit ei pyöri tähän tappiin nähden, mutta mä laitoin tänne nämä rasvanipalle rasvareijät, että josta joskus saisi tämän tapin irtikin, että se rasva vähän estäisi, että se ei ruostuisi kiinni. Mutta tämä keskiholkki tavallaan pyöri tätä tappia vasten ja sille on sitten kaksi tuommoista rasvauraa.
Se on pikainen testi jo suoritettu ja näyttäisi toimivan suhkot hyvin. Mutta pikku käpy kävi, eli tämän puomin vakaajan niin pituus meni jotenkin vähän hassusti tai muutaman sentin liian lyhyeksi. Ja se sitten meni tämmöiseen lukkoon ja repi sen rikki, mutta täytyy se suunnitella uudestaan. Nostotavoitteista niin luultavasti jaksaa nostaa se lasten lumikolan verran lunta, koska mitä nyt nojasin tuohon vähän, niin tuntuu, että jaksaa aikuisen painoakin vähän pitää vastaan. Ja sitten tämä, kun tämä veti tämän rikki, niin se samalla veti tämän, pääsi tuon tangon tuosta ihan mutkalle, että voimaa pitäisi olla. Sitten no tässä videolla kun näkyy, niin poitsu ajoi, niin hirveän mutkittelevaa menoa, eli se on tosi kiikkerä. Tällä hetkellä sitä ohjaa toi ainoastaan toi renkaiden pyörimisnopeus. Ja sitten se taas tarkoittaa sitä, kun siihen tulee pikkainen kivenmurikka eteen, niin se koittaa heti vääntää sen linkkuun. Mutta nyt kun saadaan siihen tehtyä ratti, niin se luultavasti paranee, koska siinä taas ratti tulee ohjaamaan tätä aktuaattoria ja se tulee taas sitten tänne korvakkeeseen kiinni, niin sitten se pysyy siinä asennossa toi linkku, kun mihinkä se on sillä ratilla väännetty. Mut joo, lopetellaan tähän ja jatketaan seuraavassa videossa uuden vakaajan tekoa ja ruvetaan tekemään rattia ja kaasupoljinta.